täällä on ihmisiä, jotka on tullut etsimään Herran. Amen. Joo, kiitos jos et sä johdat ja annat mulle se kaiken mitä tulee. Joo, mä haluan itekin sanoa siitä, että joo, itsekin olen ollut aina uskossa ja sillain. Mut äitin kuolema oli tosi paha paikka mulle. Ja kaikki ei siis tiedä musta hirveästi, niin vaan vähän. Mutta siis se paha olo, mikä mulle tuli siitä, kun se rakkaan ja niin läheisin ihminen lähti, niin mä lähdin ammentaa ääristä vesistä. Ja lähdin siis maailmaan ja yritin etsiä sieltä sitä toivoa ja sitä tyydytystä siihen pahaan oloon. Sillä tiellä mä olisin kuollut monesti ja oli 2 skenaarioita, että mä olin niin päässä, että mä olisin tappanut itteni kahdesti ja Jumala selvästi molemmista pelasti mut. Ja mä haluan vaan sanoa sen, että nyt kun mä oon näissä useampana kertana, ketä on ollut, niin on kuullut siitä Kristustiestä ja mä oon painottanut sitä, että mikä on se oikea tie, mitä kulkee. Ja mä tajusin täysin, että se maailmantie, se on tuho ja turmio ja se mitä saatana niinku eksyttää ihmisiä, niin se on niinku, se sattuu mua nähdä, kun mä oon ollut ite niinku täysin eksytetty. Et mä pidin uskon, mä en koskaan luopunut uskosta ja se juttu oli just se, että mulla oli niin paha olla, mä olisin ollut valmis vetää mitä vaan. Ja se, että Jumala niinku lähetti ihmisiä, lähetti minne mun elämään ja esimerkiksi se, että kun mä olin vasta aloittanut, niin Jumala oli puhunut Minnalle jo siitä, että mä oon niinku mennyt vaarallisille vesille, että mä en tiedä yhtään mihin mä oon mennyt ja että mitä siellä voi tulla eteen. Mä oon niin kiitollinen Jumalalle, että hän piti huolta ja että ei päässyt käymään mitä oli tapahtumassa. Joo, kiitos Jeesus oikeesti. Ja mä haluan vaan puhua just siitä, että mulla on siis, mä olin rukouksessa rukoilin sitä, että mitä mä puhun, mä siis heräsin yöllä ja mulla oli mielessä, just tuli mieleen, että kirjoita ylös jotain, sit mä en mä jaksa. Ja sit mä oon sillä, okei, no mä kirjoitan sitä. Sit mulla alkoi vaan tulla, että mulla tuli niinku tämmönen teksti, mutta jos vähänkin on vielä jotain mitä avata, niin. No joo, pitää sanoa suoraan, että mulle tuli täysin selväksi se, että mitä tietä mä haluan kulkea. Ja se, että Kristustie on se ainoa, mikä kestää ja ainoa, missä on se kaikki. Että Jeesus on ainoa, joka voi täyttää niin kuin sydämen kaipaukset, ne sielun huudot ja sen kaiken pahan olon. Et mä oon niin nähnyt sen, mitä maailma on. Ja se, että mun kohdalla se olisi, että jos Jumala olisi pitänyt musta huolta, niin mä olisin lähtenyt tältä ajat sitten. Ja mä en tiedä, missä mä olisin tällä hetkellä. Mut Jumala on niin hyvä. Jumala on niin hyvä. Ja siksi mä haluan rohkaista ja kertoa siitä kaikesta niistä Jumalan lupauksista ja kaikesta. Jumala on niin hyvä. Jumala on niin hyvä. Ja mä nyt lukasen sen tekstin, minkä nousi, kun mä rupesin sitten kirjoittaa. Se alkoi siitä, että mulla tuli vaan mieleen, että niinku pukekaa yllenne se voiton seppele. Ja sitten mä oon silleen takana. Mä katson sen tästä. Jumalan etsiminen. Kuinka Jumala alkaa eheyttämään ja vapauttamaan kaikesta, kun avaa sydämensä 100% hänelle ja antaa hänelle luvan toimia ja tehdä työtä minussa. Tavoitteena saada voiton seppele, kilvoitella kohti sitä voittopalkintoa Kristuksessa. En elä enää minä, vaan Kristus minussa. Amen. Mitkään olosuhteet ei voi viedä meidän rauhaa tai mitään, kun meidän perustuksemme on Kristuskalliolla. Kun rakennamme Kristuskalliolle, niin minkään ei kuulu kaataa meidän rauhaamme. Mikään olosuhde, mikään täällä maailmassa oleva ei kuuluisi olla sellaista kytköstä, että se voisi murentaa meissä mitään tai viedä meidän rauhaamme tai mitään. Esimerkiksi Paavali ylisti vankilassa hakattuna, mikään olosuhde ei pystynyt horjuttamaan hänen rauhaansa.
Kun Jumalaa etimme kaikesta sydämestä, se meidän henki alkaa täyttymään ja se yhteys Jumalan kanssa alkaa voimistumaan. Me ollaan Pyhän Hengen temppeleitä. Mitä enemmän me lähestymme Herraa, sitä enemmän hän lähestyy meitä ja alamme täyttymään hänen rakkaudestaan, läsnäolostaan ja hyvyydestään. Se Jumalan täyteys on vaan niin ylen ihmeellistä. Esim. Kukaan maailman ihmisistä ei voisi koskaan käsittää, että miten joku voi esimerkiksi olla rikas ja antaa kaikki rahansa pois ja silti sillä on hyvä olla. Miten se voi antaa itsensä vaikka poltettavaksi uskonsa tähden, tai miten ei tarvi mitään ulkoisia tai maallisia asioita, että olisi hyvä olla. Tai miten voi kiittää ja iloita vankilassakin hakattuna ja piestynä. Mikään olosuhde tai mikään täällä maailmassa ei kuulu horjuttaa meissä mitään. Mikään ei voi viedä meidän sielua, mikään ei voi viedä meidän pelastusta eikä iankaikkista elämää. Meidän kuuluu hyvällä tavalla pelätä enemmän Jumalaa kuin ketään täällä maailmassa, koska kukaan ei voi koskaan koskea meidän sieluumme ja viedä meitä kadotukseen, kun olemme laittanut elämämme 100% Kristukseen ja perustanut elämämme Kristuskalliolle. Halleluja. Kun etsimme Jumalan, niin kaikki hyvä meille annetaan. Emme etsi Herraa niiden hyvien asioiden takia, vaan sen takia, että me tahdomme yhteyden elävään Jumalaan. Kun etsimme häntä, hän alkaa muovaamaan meitä. Kristus alkaa voimistumaan ja vahvistumaan meissä, että en enää elä minä, vaan Kristus minussa. Meidän hyvä olo ei ole kiinni maallisissa asioissa, materiassa tai jossain. Meillä Jumalassa voi olla se ilo, rauha ja se onnellisuus ilman yhtään mitään, mikä on täysin ihmeellistä. Voisimme elää ilman mitään, mutta Jumala myös tahtoo siunata meitä kaikella sillä hyvällä, mitä hän näkee parhaaksi. Raamatussa on niin monia esimerkkejä ihmisistä, joita Jumala oli siunannut kaikella omaisuudella ja rikkaudellakin. Esimerkiksi Abraham oli rikkaimpia, varmaan 500 kamelipari, 500 vuohipari. En nyt muista tarkkaan, mutta voi Raamatusta lukea, mutta kuitenkin rikkaimpia, mitä silloin kukaan oli. Mutta sillä ei ollut mitään kytköstä rahaan tai mihinkään, niin Jumala pystyi siunaamaan kaikella. Raha ei ollut sen Herra, vaan ainoastaan hänen Herransa oli elävä Jumala. Meidän ei kuulu antaa minkään mennä Jumalan edelle, eikä minkään asian kahlita meitä. Kun Jumala siunaa meitä, meidän kiitos kuuluu olla hänelle ja hänessä, eikä siinä lahjassa. Meidän ei kuulu katsoa siihen lahjaan ja kiittää sitä lahjaa ja kävellä sen lahjan kanssa pois, että joo, että tämä on mitä mä nyt oon tarvinnut ja en mä nyt tarvii Jumala sua. Et meidän kuuluu, meidän kuuluu entistä enemmän pitää katseemme Herrassa ja kulkea häntä kohti lähemmäs ja lähemmäs. Se kiitos alkaa kumpuamaan hänelle kaikesta hyvästä, koska kaikki hyvä, mitä meidän elämässä on, se on Herralta. Ja mä voin sanoa suoraan, että jos me ei tuijotettaisi maallisia asioita ja keskityttäisiin kaikkeen, mikä on pielessä tai mikä ei ole hyvin, ja yritetään itse ratkoa niitä, vaan annetaan kaikki Herralle ja etsitään hänen kasvojaan, niin Herra alkaa tekemään meissä sitä työtä. Ja hän alkaa järjestämään meidän asioitamme. Ja kaikki hyvä meille annetaan, ja meidän elämään saa tulla järjestys, ilo, vapaus. Täysin yli ymmärryksen käyvä rauha ja onnellisuus Jeesuksessa. Joo, tässä on vielä rukous, minkä mä kirjoitin. Mutta eikö meillä nyt jo avaa noita kaikkia paikkoja? Mutta nyt mennään vielä. Kiitos Jeesus, että sä voimistat meitä ja voimistat meitä etsimään Jeesus sinua. Etsimään Jumala täydestä sydämestä sinun kasvojasi. Että voisimme kaikesta sydämestämme etsiä sinua Jumala ja jättää kaikki turha maailman asiat, mitkä pyrkivät eksyttämään meitä. Tuomaan turhuuksia, turhia murheita ja huolia, joilla ei kuuluisi olla mitään vaikutusta meihin. Sillä Jumala, sinä olet luvannut pitää meistä huolen. Me saamme vain jättää kaikki murheemme, Jumala, sinun alttarillesi. Ja sinä olet luvannut pitää meistä huolen. Mä julistan Jeesuksen nimessä sitä, että me saamme alkaa keskittyä Jumala sinuun, mikä on kaikista olennaisinta tässä elämässä. Että voisimme täysin vain alkaa panostamaan Jumalan suhteeseemme ja kokea sitä, kuinka Jumala sinä lähestyt ja voimistut meissä. Kuinka Jumala sinun elävän veden virrat saa vain täyttää ja eheyttää meitä. Kuinka saamme vain alkaa kokemaan enentyvässä määrin vain Jumala sinun hyvyyttäsi, sinun läsnäoloasi, sinun rakkauttasi, sinun huolenpitoasi, sinun lepoasi, sinun yliluonnollista hyvää oloa, mitä maailma ei voi koskaan käsittää. Että saamme jättää kaiken turhan ja kokea, kuinka Jumala sinä eheytät ja parannat. Ja kun etsimme sinua, sinä aloitat ja teet meissä sen työn.
kysele meistä, vaan Jeesus sinusta. Me emme koskaan voisi itseämme vapauttaa mistään kahleesta. Me emme voi koskaan itse meidän hajonaisuutta tai sielunhaavoja tai mitään korjata, vaan Jumala, sinä ainoastaan pystyt eheyttämään ja vapauttamaan meidän kaikesta, mikä yrittäisi satuttaa ja tuhota meitä. Kiitos Jeesus. Joo. Wow. Se on paljon. Mitä nyt tulee mieleen? Mä haluan myös todistaa. Mä menen tuohon kohtaan. Mä haluan todistaa, että just siitä Jumalan etsimisestä oikeesti. Että kun me vaan etsitään häntä, hän on luvannut lähestyä meitä. Ja se pitää oikeesti paikkansa. Ja mulla oli se, että silloin kun mä tajusin se, että mä en voi jatkaa sillä maailmantiellä, kun mulla oli ne keisit, missä mä olisin kuollut, mä tajusin, että ei tää voi mennä näin, että jos mä jatkan tuolla, niin mä oon ihan just poissa. Että noin 2 kertaa mut on pelastettu. Mä en tiedä, että pelastetaanko mua enää 3. kertaa. Koska se paha olo, mikä mun sisällä oli, että mä olin valmis vetää ihan mitä vaan, että mulla olisi ollut hyvä olla. Niin se... Kiitos Jeesus. Mutta joo, mä opin siitä, että Jumala on ainoa, joka voi täyttää ja eheyttää. Ja mä huomasin sitä läsnäoloa, Jumalan läsnäoloa seurakunnassa. Ja mä aloin kokea sitä, että tää on jotain aitoa. Ja mitä tähän väliin sanoa, yksi mun frendikin, kun tuli uskoa, niin se sanoi suoraan mulle, että just maailman ihmiset, ne elää tuolla täydessä synnissä, ne elää tuolla täydessä pimeydessä, mutta ne ei saa siitä yhtään mitään. Ja sitten kun ne löytää jotain aitoa, niin se syttyy. Ja mä oon täysin samaa mieltä. Et vaikka mä olin uskossa, ja mä en tiedä oliko hän vielä uskossa, mutta se liekki, minkä mä tiedän ja tunnen, se on niin ihmeellinen. Se Jumalan läsnäolo on vaan niin ihmeellistä. Ja silloin mä tajusin ja huomasin sitä seurakunnassa, kun mä aloin käymään. Ja mulla oli sit se, että mä aina lauantaisin, se oli ykkösprioriteetti, aina hyppi seurakunnassa. Ja se oli vähän se, että mä jotenkin itse sit osannut viikolla etsiä Jumalaa. Et mulla oli koko ajan semmoinen, että mä haluan etsiä, mä haluaisin kokea sitä, että se erämaavaihe loppuisi, että se paha olo saisi vaan loppua. Ja Mut mä aloin huomata sitä ennentyvässä määrin, että sit kun mä aloin etsimään Herraa, niin hän oikeasti lähestyy sua. Se ei ole mikään vitsi. Että hän oikeasti lähestyy ja nyt nyt varmaan kuukausi sitten otettiin Joonan kanssa sillain, että me otettiin silleen rukousta joka päivä. Että me sovittiin, että me rukoillaan joka päivä yhdessä 15 minuuttia vähintään. Mutta ne puhelut helposti oli jotain tuntia päälle. Helposti se kun alkoi huomaa sitä, että kun joka päivä rukoili, niin yhtäkkiä mä aloinkin kokea sitä samaa, mitä mä koin seurakunnassa. Mä aloin kokea sitä Jumalan hyvä olo. Vitsi, mä vaan makoilin sängyllä pimeä huono. Kiitos Jeesus. Mä vaan lepäilin tietysti hyvässä olossa. Se semmonen, se sielu saa levätä. Se tunne, että mikään ei revi sua, riepottele sua. Se, että sä saat olla täydessä siinä levossa ja rauhassa. Mä hiffaan vähän jo, että se Paavali ja näin. Se lepo ja rauha, että jos sä oot semmoisessa yhteydessä elävän Jumalan kanssa, niin ihan sama vaikka ulkopuolella myrskyä ja mitä tahansa kaikkea. Että ei me voida tässä, koska on syntynyt langennut maailma, niin ei me voida olla pumpulipeitteessä koko ajan, ettei tulisi vastoinkäymisiä tai mitä. Mutta kelatkaapa sitä, että sulla voi olla se täys rauha sun sisällä. Täys lepo ja rauha sun sisällä. Että vaikka on noita esimerkkejä, vaikka Roomaajalta tai missä tahansa, kun kristittyjä pilkattiin täysin, kidutettiin, tapettiin ja ne pysyi siinä uskossa ja ne on ihan levossa ja rauhassa, vaikka sut ollaan teurastamassa. Kenellä on tommonen rauha ja lepo? Ei kenelläkään. Jos sä kysyt ihan sama keltä, että sitä on odottamassa kuolema. Että se on täydessä levossa ja rauhassa. Sitä ei voi kukaan maailman ihminen käsittää. Se lepo ja rauha. Että Jeesuskin siellä veneessä, niin kuin Minna sanoi, niin vaikka myrskyt puhas, niin hän tiesi, että Jumala pitää huolen. Ja mä haluan vaan rohkaista oikeasti jokaista luottamaan Jumalaan, luottamaan häneen oikeasti koko sydämestä. Ja just se, että keskittyy just siihen, mikä oikeasti merkkaa elämässä. Just
näkee niin paljon, että mulla on niinku arjessa kiinni ja yritetään koko ajan jotenkin ratkoa itse meidän ongelmia ja asioita ja että jos tämä asia menisi hyvin ja jos mä saisin tämän jutun, niin sit mulla olisi hyvä olla ja jos tämä muuttuisi ja tämä menisi mun mielen päältä pois ja joo, ei se ei koskaan, sä et voi itse koskaan ratkoa sun ongelmia. Se on vähän niinku sun Chrome, se on täynnä niitä selaimia vaan. Ja sit kun sä et saakaan ratkottua, niin ne on koko ajan sun mielen päällä. Koko ajan ahdistaa, kun ei tää asia ja tää asia ja tää asia ja tää asia. Ja vitsi, kun pitäisi tehdä tää ja tää ja tää. Mun pitäisi saada tämä. Sit mulla olisi hyvä olla. Mutta mä voin sanoa, että vaikka te järjestäisitte kaikki nuo asiat, niin teille ei ole syntyä valo. Mutta mä voin sanoa sen, että Jumala on ainoa, jos on hyvä olla. Jeesus on ainoa, joka kestää. Jeesus on ainoa, joka voi täyttää sillä yltäkylläisellä rakkaudella ja sillä levolla. Ja se Jumalan rakkaus, meillä jokaisessa ihmisessä on niin kuin asetettu se kaipuu Jumalan puoleen. Mut musta tuntuu niin pahalta, kun ihmiset ammentaa vääristä vesistä. Yrittää, niin kuin mä silloin, löytää jostain muualta sitä jotain hyvää oloa tai jotain. Mutta se vaan entistä enemmän sitoi ja kahlitsi. Mulla oli entistä pahempi olla sen jälkeen. Koko ajan vaan pahempi. Mitä syvemmälle meni, sitä huonompi olla. Koko ajan vaan pahempi olla. Se lepo ja rauha ei enää ollutkaan. Voin sanoa, että Jumalassa on se lepo ja rauha. Et kun me vaan etitään häntä, niin hän alkaa voimistumaan meissä. Ja kun me annetaan hänelle lupa tehdä sitä, hän ei väkisin tee, mutta kun me annetaan hänelle lupa tehdä sitä työtä meissä, niin oikeasti meidän elämässä alkaa järjestymään asiat. Mä alan huomaamaan sitä Jumalan niin kuin sellaista yliluonnollista niin kuin huolenpitoa. Se huolenpito on niin ihmeellistä. Siis mä en haluaisi tehdä mitään asioita yksin. Mä en halua tehdä mitään ilman Jumalaa. Siis se on niin ihmeellistä. Miksi mä haluaisin yksin yrittää jotain? Se on niin pientä verrattuna mitä Jumala on. Kaikki Jumalan suunnitelmat, niin kuin Jumala sanoi, että hänen ymmärryksensä on niin kuin taivas on maasta verrattuna meihin. Siis me ollaan jotain pikkuhyttysiä. Siis mitä me luullaan tietävämme yhtään mistään mitään. Jumala tietää kaiken, mitä me luullaan niin kuin itse järjestävämme tai niin kuin ajattelevamme meidän parasta. Bro, Jumala ajattelee meidän parasta. Bro, Jumala ajattelee meidän parasta. Miksi me yritettäisiin hyttysinä itse jotenkin pelastaa ja parantaa meidän oloa? Siis Jumala lähetti hänen poikansa. Niin kuin vaikka me tehtiin, no mä vaan sanoin, että kukaan meistä ei ole parempi kuin Aatami tai Eeva. On pahoillani. Vaikka mustakin vähän tuntuisi, että mun tekisi meni vähän lätkiin. Mutta mä oon ihan varma, että kukaan meistä ei olisi sen paremmin pärjännyt. Ja se, että vaikka me oltaisiin tehty se virhe, niin Jumala silti antoi oman poikansa kuollakseen, että meillä on takas yhteys Isän luo. Ja se on niin ihmeellistä. Että siinä se rakkauden määrä, että vaikka me oltiin syntisiä ja me ei oltu silloin hänen kanssa samassa veneessä, meille kuuluu kuolema ja kadotus ja se kaikki, mutta wow, Jumala antoi oman poikansa, että meillä olisi elämä, että meillä on pääsy Isän luo. Ja se, että maailmassa on ahdistus, mutta Jeesuksessa meillä on rauha. Amen. Jeesuksessa on rauha, lepo, kaikki. Jeesus on ainoa, mikä kestää. Jeesus on Kristuskallio. Sä rakennat sun elämässä sen varaan. Se on niin ihmeellistä. Ja pitää sanoa se, että kun sä lähestyt Herraa, niin kaikki muu meille annetaan. Kelatkaa. Ja mä haluan nyt, no täällä oli nyt järjestyksessä näitä. Mä haluan nyt tähän kohtaan sanoa sen. Jos mä luen sen nyt uusiksi ihan sama. Itse asiassa. Okei, no mä voin käydä näin raamatukohtaisesti. Mä käyn noin. Okay. Jaakobin kirje 4:8. Tai Jaak 4:8. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Se oli siellä jo kamaa. Ei tarvi sen enempää avata. Vai tarviko? Kaikki. No niin. Okei, Luke 12. 29-31. Älkää siis tekään etsikö mitä söisitte ja mitä joisitte. Älkääkä korkeita tavoittelko, sillä näitä kaikkia maailman pakanakansat tavoittelevat. Mutta teidän isänne kyllä tietää teidän näitä tarvitsevan. Vaan etsikää Jumalan valtakuntaa, niin myös nämä teille annetaan sen ohessa. Amen. Kelatkaa.
Siis kun jengi on niinku sidoksissa ja kahleissa, ne niinku laittaa niitä turvaa johonkin vaikka pienoon tai vitsi johonkin autoon tai johonkin. Ja sitten on sille niinku tommosia asioita, että niinku elämässä että joo, jos mä saan tän asian, mulla on hyvä olla, jos mä saan tän asian, jos mä saan mainetta ja kunniaa, jos mä saan tän verran rahaa ja mulla on tää talo ja mulla on tää vene ja sit mulla on kaikki niin hyvin ja sit mua vähän arvostetaan ja mua vähän katsotaan sit ylöspäin ja joku vähänkin arvostaa mua. Bro, et sä tee tuolla yhtään mitään. Ja todellisuudessa vaikka sulla ois noin, niin kukaan ei silti arvostais sua. Se ei yhtään sen enempää. On pahoillani, mutta mä voin sanoa, että Jumala arvostaa oikeesti. Mä haluan vaan sanoa, että siis, niin kuin tuossa Raamatun kohdassa sanottiin suoraan, että pakana kanssa tavoittelee jotain tommosia asioita. Mutta kun sä tavoitteletkin sitä suurinta asiaa, sitä Herra, Jumalan kanssa sitä yhteyttä. Jumalan kanssa sitä yhteyttä. Ja kelatkaa, kun sulla on Jumala ykkösenä, niin kaikki muu teille annetaan. Kun sulla on Jumalan kanssa kaikki kunnossa, hän laittaa sun oman elämän asiat kuntoon. Hän alkaa järjestää ihmissuhteita. Hän alkaa järjestää sun aikatauluja, mitä sä teet. Ja tulee järjestys niin kuin kaikkeen mahdolliseen. Ja hän alkaa niin kuin järjestää sun elämän osa-alueita kaikkeen. Se on vaan niin ylen ihmeellistä. Ja alkaa huomaa sitä oikeasti, että hän pitää kaikesta huolen. Hän on luvannut pitää huolta. Ei me tarvitse miettiä, että mitä me juodaan, mitä me syödään, mitä me puetaan päälle, millä autolla mä ajan. Ja kelatkaa, siis, että joku homma, jonkun asia jonkun muun ihmisen takia tai jonkun arvostuksen takia. Mutta se, että ei tarvi olla siinä kytköksessä. Että sulla voi olla niitä hyviä asioita, Jumala just siunaa niitä. Mutta kelatkaa se, että sulla on se lepo ja rauha, sä et tarvii muiden hyväksyntää, kun sulla on itse Jumalan hyväksyntä ja se Jumalan rakkaus. Se on vaan niin ylen ihmeellistä. Oikeesti. Niinku oikeesti. Että Jumala antaa sulle, mitä sä tarvitset. Sun ei tarvii itse niinku yrittää saada ja saavuttaa koko maailmaa. Vaan sulla on elävä Jumala, joka on luonut kaiken. Elävä Jumala, joka on luonut kaiken, joka pitää susta huolta. Joo, mennään eteenpäin. Matteus 6, 25-33. Sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte. Älkääkä ruumiistanne, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvää, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin. Ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempi arvoiset kuin ne? Ja kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikäänsä kyynäränkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katselkaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat. Eivät ne työtä tee, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossansa ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heitetään, eikö paljon enemmän teitä, te vähäuskoiset? Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme, tai mitä me juomme, tai millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan, vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Amen. Kelatkaa. Ei tarvi varmaan enää nyt. Tarvii alkaa vääntää rautalangasta. 2 Tessalonikalaiskirje 3.16. Mutta itse rauhan Herra antakoon teille rauhan aina ja kaikella tavalla. Herra olkoon kaikkien teidän kanssanne. Johannes 14.27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Amen. Ja tuohon vaan sanoa, että Jumalan rakkaudessa ei ole pelko. Amen. Ja me voidaan vaan täysin luottaa Jumalan hyvyyteen. Ja kaikkea mitä hän on sanassaan luvannut, se pitää paikkansa. Johannes 16.33. Tämän minä olen teille puhunut, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä. Minä olen voittanut maailman. Jeesus Kristus on voittanut maailman ja me ollaan voittajan puolella. Ja me ollaan tällä hetkellä, kun sä oot ottanut Jeesuksen vastaan sun sydämeen, sä oot Jeesuksen kanssa samassa veneessä. Ja sun ei tarvi pelätä yhtään mitään. Sä voit olla levossa rauhassa. Jeesus
tyynnyttää ne myrskyt sun eestä. 1 Pietarin kirja 5.7. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Tarviiko muuta sanoa? Mä luotan nyt uusiksi. Korot. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Kuka pitää teistä huolen? Jeesus. 1 Tessalonikalaiskirja 5.18. Kiittäkää joka tilassa, sillä se on Jumalan tahto teihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa. Jaakobin kirja 1.17. Jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja tulee ylhäältä, valkeuksien isältä, jonka tykönä ei ole muutosta, ei vaihteen varjoa. Psalmit 103.1-5. Daavidin virsi. Kiittäkää Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhää nimeänsä. Kiittäkää Herraa minun sieluni, äläkä unhota mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi, joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella, joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellä niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Ja mä fiilaan just tätä, joka halajamisesi tyydyttää. Siis mä huomaan ne sielun kaipuut ja ne huudot. Ja silloin kun mä menin siellä maailmassa, niin mä huomasin, että mikään ei vastannut niihin. Ja mä niinku yritin niinku täyttää niitä sieluhuutoja, sitä paha olo. Ja se kun mä oon löytänyt sen oikein, mä oon löytänyt sen aidon. Ja Jeesus on se, joka täyttää. Hän on se, joka vapauttaa. Hän on se, joka eheyttää. Ja se, että hän tyydyt sinun halajamisiin. Mihin se meni? Apua. Se on tossa. Sinun halajamisi tyydyttää hyvyydellä niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotka. Kelatkaa. Siis kelatkaa nyt kotkiin. Siis nehän liitää tuolla silleen ihan täydessä vapaudessa. Vitsi. Me saadaan myös. Psalmit 37, 3-5. Turvaa Herraan ja tee sitä, mikä hyvä on. Asu maassa ja noudata totuutta. Silloin sinulla on ilo Herrassa, ja hän antaa sinulle, mitä sinun sydämesi halajaa. Anna tiesi Herran haltuun ja turvaa hänen, kyllä hän sen tekee. Kelatkaa. Anna tiesi Herran haltuun. Sä voit antaa kaikki sun asiat, kaikki sun koko elämän Herran haltuun. Ja sä voit vaan niinku mennä sitä Kristustietä pitkin. Ja vaikka tulee vastoinkäymisiä, vaikka tulee ihan mitä tahansa, niin kun sä pidät Jeesuksen kädestä kiinni, niin kaikki hyvä on. Ja anna tiesi Herran haltuun ja turvaa hänen, kyllä hän sen tekee. Hän pitää meistä huolta, hän johtaa meitä. Hän johtaa meitä, varjelee meitä kaikelta pahalta. Ja sit mulla on tässä 6 kohtaa, mitkä on niinku silleen, no mä voin käydä läpi. 1. Maailma ei anna mitään. Ainoastaan Jumala voi täyttää sielu ja sisimmät kaipuut ja halajamiset. 2. Jumalan etsiminen. Lähesty Jumalaa, niin hän lähestyy sinua. Etsit Herraa, kaikki muu meille annetaan. Ei etsitä sen takia, mitä saadaan. Et me ei anneta vaan Jumalaa eteen sellaista to-do-listaa. Joo, Jumala hoida nämä asiat ja sit mä voin vaan kävellä pois tälleen. Ja et mä en tarvii Jumalaa sua mikään. Kun sä annat nämä asiat, niin ei ja ei ja ei ja ei ja ei. Sä laitat Jumalan suhteen kuntoon. Ja kun Jumala siunaa sulle asioita, sä voit vaan mennä entistä lähemmäksi Jumalaa. Sä voit kokea entistä enemmän hänen hyvyyttä, entistä enemmän niitä siunauksia ja kaikkea sitä hyvää, mitä hän on sun elämää tarkoittanut. Mitä lähemmäksi sä pääset, niin sitä niin kuin siunatumpaa. Mä voin sanoa oikeesti, mulla on Pyhän Hengen temppeleitä. Ja se, mä oon kokenut sitä, Joonakaan noissa rukoussessioissa, niin oikeesti se, voin sanoa, että sun sisällä on niinku paratiisi. Sun sisällä on se paratiisi, se on vähän niinku, se menee eläväveden virrat. Sä oot vähän niinku puu, joka on istutettu niiden eläväveden virtojen ääreen ja sä saat niinku kasvaa siinä.
No se Raamatun kohta kaikki varmaan tietää, mutta just se, että sit siellä on kaikki niitä öljyjä ja kaikkea sitä, mitä Jumala laskee. Hän laskee sitä rakkautta, hänen pyhyyttä, hänen rauhaa, hänen lepoa. Ja se henki, sulla on yhteys Jumala, sulla on taivas niin kuin maan päällä, se on niin kuin sun kanssa, se yhteys Herraan. Se on vaan niin ihmeellistä. Ja se hyvä olo, mitä sä koet Herrassa, se on vaan ihan jäätävä. Ihan jäätävä. Ja sen lepo, rauha, turva, se kaikki, ne on niinku hengen hedelmiä. Se, kun sulla on liha ja henki, niin sulla on hengessä ne hengen hedelmät ja se kaikki hyvä. Sitten taas lihassa on kaikki raivo, viha, katkeruus. Et sä halua sellaista ruokkia, vaan sä ruokit sitä, mikä on hyvä. Ja se henki just, kun sä täytät itsesi Jumalan sanalla, sä täytät itsesi rukouksella, ylistyksellä, kaikella. Se on just sitä, miten sä kasvatat ja lähestyt Herraa. Se on vaan ihmeellistä. Ja mä haluan vaan rohkaista jokaista etsimään Herraa oikeasti. 3. Kiitos Jumalalle kaikesta. Sä kiität lahjan antajaa, et lahjaa. Kiität sitä, kuka lahjan antaa. Sulla on yhteys lahjan antajaa. Sä haluat pitää sen yhteyden Jumalaa. Et sä takerru ja mene. Et jos Jumala siunaa sulle joku asia, sit sä otat sen vaan näin. Mä en niinku jaa tätä mihinkään, mä menen tän kanssa. Mut sit kun sä saat joku asia Jumalalta, sä vaan lähestyt entistä enemmän häntä. Ja sä kiität sitä lahjan antajaa, sä kiität Herraa, joka on sua siunannut kaiken. Koska ainoastaan niinku kaikki asiat, kaikki hyvät asiat, mitä meidän elämässä on, niin ne on Jumalalta. 4. Jeesuksessa on kaikki, mitä me tarvitsemme elämään ja jumalisuutemme. 5. Maailmassa meillä on ahdistus, mutta Jeesuksessa meillä on yli ymmärryksen käyvä rauha ja lepo. Voi lisää vaikka paljon ilo, onnellisuus, Jumalan rakkaus. Sä saat kokea sitä rakkautta, että sua oikeasti rakastetaan. Ja Jumalan rakkaus on suurinta, mitä on. Se on yli ymmärryksen käyvä. Ja kun katsot Jeesukseen, niin sä näet niin kuin sitä Jumalan rakkautta suurimmillaan, että hän antoi kaikkensa. Hän antoi kaiken sun edestäsi. Että sulla on pääsy Isän luo. Hän antoi itsensä kidutettavaksi, tapettavaksi meidän tähtemme. Niin siinä on muuten suuri rakkaus. Siinä on muuten suuri rakkaus. Ja se on tehty meidän puolesta, vaikka me ei sitä ansaittu. Ja toi on niinku suurinta rakkautta, mitä on. 6. Älä katso olosuhteisen itseesi tai omaan ymmärrykseesi tai omaan voimaasi, vaan katso Jeesuksen Kristuksen, joka asuu meissä ja vahvistaa meitä, joka on meidän voimamme, turvamme, vapautemme, ilomme, rauhamme lähtökohta. Jeesus Kristus, Kristus Kallio. Hän on jo voittanut kaiken ja hänessä me olemme voittajan puolella. Ja kaikki järjestyy, kun olemme hänen kanssaan ja turvaudumme häneen, eikä itsemme tai maailmaan. Ja mä haluan vaan sanoa, että mä niinku koen, että Jumala vaan odottaa sitä, että me turvaamme oikeasti häneen. Että ei ole niitä tekosyitä, että jos tää ja tää ja tää. Vaan että me oikeasti luotamme häneen ja hänen hyvyytensä. Hän on luvannut pitää meistä valta, niin sit se on niin ja aamen. Ja mä haluan jättää tähän. Tässä oli varmasti tarpeeksi ruokaa jo. Kama. Mut joo, mä haluan... Joo, kyllä. Mä siunailen. Mä pyydän Jumalaa, että sä lasket sun yliluonnollisen rauhan ja levon jokaisen ylle. Pyydän Jumalaa, että sä vaan kosketat sinne sisimpään, että jokainen meistä voi kokea sen, että Jumala, sinä olet ja sinä rakastat meitä, sinä hyväksyt meidät ja sinä haluat yhteyden jokaisen meidän kanssa ja että sinä kutsut jokaista meitä etsimään, Herra, sinun kasvojasi ja niinku etsimään ja niinku ottamaan sen oikean turvapaikan, koska Jeesus, sinä olet ainoa, joka kestää. Mä haluan pyytää Jumalaa, että sä kosketat sun rakkaudella, sun voimalla, Jeesus. Mä pyydän Jumalaa, että sä lasket sun Pyhän Hengen läsnäolon voimallisesti
voimallisesti, että sä saat tehdä sen työn jokaisessa meissä. Pyydän Jumala, että sä lasket sun rakkautesi sun voimassa. Ja mä haluan puhua sitä, että kaikki mikä yrittää estää meitä kokemasta Jumalasta sun rakkautta ja sitä hyväksyntää, mä käsken sen irrottaa otteen Jeesuksen nimessä. Me julistaan sitä, että me saadaan vaan kokea ja nähdä se, että Jumala, sinä olet rakkaus. Ja rakkaudessa ei ole pelkoa. Meidän ei tarvitse kokea mitään ahdistusta, masennusta tai mitään pahaa. Sillä Jeesus, sinussa on kaikki, mitä me tarvitsemme. Ja Jeesus, sinussa on turva, Jeesus, sinussa on kaikki. Sinä olet meidän huolenpitäjämme, sinä olet meidän turvapaikkamme, Jeesus. Kiitos, Jeesus, että sä vaan osoitat jokaiselle sun rakkautta tässä hetkessä, Jeesus. Se ei katkaise oikeesti. No, olkoon sit päällä. Se on jumitti päällä. Saanko mä todistaa vähän kanssa? Mä just mietin, että tässä salissa taitaa olla mun lisäksi 4 ihmistä, joka tuntee tämän miehen tässä silloin, kun hän ei ollut vielä lähestynyt Jumalaa täydestä sydämestä. Ja oikeasti se muutos on aivan valtava. Ja Markus on kertonut, että hän ei koskaan laskenut irti Jeesuksesta. Mutta se, että hän antoi itsensä, niin tavallaan sallii itsellensä niitä asioita, jotka ei ollut hyväksi hänelle. Ja paljon tästä on aikaa. Oltiin Sienimetsässä. Onko sit enemmän? 1,5 vuotta? En muista. Siis se, että mä oon ollut pitkään rukoillut Markuksen puolesta ja mä muistan toissa syksynä mä sanoin Markukselle, että sitoudut tulemaan seurakuntaan kerran viikossa. Niin mä takaan sulle, että sun elämä muuttuu. Ja mä sanoin silloin, että joo, ei ole pakko tulla meidän seurakuntaan, että saat mennä ihan mihin vaan. Totta kai mä haluan, että mun poika tulee mun seurakuntaan, mutta mene mihin vaan, kunhan menet jossain, missä Pyhä Henki toimii. Että Jeesus saa tehdä sen, koska mä tiedän, että Jumalalla on varattuna sulle paljon enemmän kuin se pilemaailma kavereiden kanssa tuolla. Että Jumala on kutsunut sut puhumaan. Ja sitten siellä Sienimetsässä mä muistan, mä sanoin Markukselle, että mä tiedän, että joku päivä me seisotaan vierekkäin palvelemassa Jumalaa. Ja mä tiedän, että sä et uskonut silloin sitä. Itse asiassa viime kesänä taisin sanoa uudelleen. Ja silloinkaan sä et vielä uskonut sitä. Ja marraskuussa se tapahtui. Jumala tuntee meidät paljon paremmin kuin me itse. Hän tietää, mitä on varattuna. Ja mä muistan silloin, kun mä ensimmäistä kertaa Pyhä Henki näytti mulle Markuksen elämästä asioista. Markus pelästyi sitä. Oli ihan niin kuin, että ei kukaan voi tietää. Mutta kun Jumala tietää. Ja hän tunsi kuitenkin Jumalan sanan ja miten Jumala puhuu. Ja toinen todistus, minkä mä sanon, oli se, että ei pelkästään se, että mitä Jumala näytti Markuksen elämästä, mutta mä näin Markuksen yhden kaverin kanssa kuvan Snapissa, kun he opetti mut käyttää Snappia. Ja Jumala puhuu tästä nuoresta Markuksen kaverista mun asioita. Ja mä sanoin, että tämä ihminen on ihan äärettömän taiteellinen ihminen. Että piirtääkö hän tai käyttääkö hän jollain tavalla luovaa taidetta, että hänellä on se lahja Jumalalta. Ja sanoin, mistä sä ton tiedät? Sä oot nähnyt jotain kuvia tai jotain, tiedätkö sä, että se oikeasti? Et Jumala puhuu mulle. Ja mä muistan, että se hetki oli myös semmoinen, mikä vakuutti Jumala, niin kuin tavallaan sen, että miten Jumala puhuu. Koska Markus itse koki, että Jumala ei puhu hänelle. Mutta kun Jumala puhuu mun kautta hänelle, hän uskoo kaikkea sitä, mitä Raamattu puhuu. Ja se, miten Jumala puhuu nyt hänelle, miten hän antaa niin kuin nyt, niin tavallaan se tulee todeksi se, että en mä usko tota. Mutta kun Jumala näyttää sen, että hän tietää. Enhän mä ollut koskaan edes nähnyt sitä kaveria. En mä tiennyt. En mä tiennyt hänestä mitään. Mä en tiennyt edes nimeä. Mä vaan sanoin, että se siinä kuvassa, missä te olitte siellä, niin kuka se kaveri on. Se, että Jumala oikeasti paljastaa itsensä meille ihan lukemattomilla eri tavoilla, jos me vaan halutaan kuulla. Ja kun me lähestytään häntä. Ja hän tekee myös sen, että ne asiat, mitä hän on jo meihin sisälle rakentanut, mitkä hän on meihin luonut, ne hän tuo ne niin kuin käyttöön. Ja me saadaan niin kuin tavallaan päästä siihen, miksi hän on oikeasti meidät luonut.
Eikä siihen, miten niin kuin tavallaan me luullaan tai ihmiset luulee tai mitä tahansa, vaan se, että miten Jumala on luonut meidät ainutlaatuisiksi. Ja sitten me mennään sitä kutsua kohti ja niitä asioita kohti, mitä Jumala on tarkoittanut meille. Ei niitä asioita kohti, mitkä me ehkä inhimillisestikään haluaisimme, koska mä tiedän, että Markus ei halua seisoa täällä. En minäkään halua seisoa täällä. Mutta kun Jumala sanoo, että mee, Jumala sanoo, että tee, niin se meidän sydän, jota on rakastettu, sillä täydellisellä Jumalan rakkaalla, niin sanoo, että mä meen, vaikka mikä olisi. Ja jotenkin mä haluan rukoilla sitä, että Jumala puhuu teille jokaiselle tänään. Ihan niin kuin Eerika puhuu, että hän kuuli Jumalan äänen, hän kuuli Isän äänen, niin samalla tavalla jokainen meistä voisi kokea sen, että mitä me tarvitaan kuulla, niin hän puhuisi. Että kyse ei ole meidän ihmisten sanoista, vaan kyse on siitä, että Jumala puhuu sulle henkilökohtaisesti. Enkä tarkoita sitä, että se täytyy tänään tapahtua tässä hetkessä. Se voi tapahtua niin, että sä juot kahvia tai teetä jonkun kanssa ja joku ihminen sanoo sen sulle, sä voit nähdä sen tuolla luonnossa, sä voit kuulla sen jonkun ohikulkevan ihmisen sanoissa, sä voit kuulla sen Raamatun kautta, sä voit kuulla mistä tahansa. Niin kuin mä kuulin Pikku Kakkosen juontaja sanoo, kun meidän lapsi oli 3-vuotias. Tuolla se oli 3-vuotias ja mä tuskailin Jumalalle, niin se Pikku Kakkosen juontaja vastasi mun kysymykseen. Ihan oikeesti, Jumala voi puhua tavalla ja toisella, jos me vaan ei laiteta niitä, tiedätkö, hevosilla ne laput. Ei Jumala noin puhu. Jumala puhuu tavalla ja toisella, jos me vaan halutaan kuulla. Jos me pystytään hiljentyä ja olemaan niin kuin hänen läheisellä. Ja hän vakuuttamalla vakuuttaa meille, että hänen kanssaan on hyvä olla. Ja että hän haluaa antaa näitä hyviä asioita meille jokaiselle. Aamen. No, mä ehkä haluan siihen vähän lisää. Mä muistan kyllä ja ne vakuutti tommoset, kun näki oikeesti, että Jumala puhui sit Minnalle niinku asioita. Mutta ehkä niinku sitä ennen oli se, että kun oli silloin menossa maailmaa ja just johonkin kemuihin yömässä ja sitten oli perjantai tai lauantai tai sunnuntai, niin sitten yhtäkkiä tulee, että onko sulla kaikki hyviä, että onko sä niinku, mitä menossa tekee. Sitten mä oon silleen, että nyt on perjantai, että sä tiedät sen takia, mut silleen Pyhä henki kertoo. Pyhä henki kertoo ja mä sanoin, että ja vielä siihen, että silloin kun mä olisin niin kuin kuollut, niin hän oli itkien jossain lattialla rukoilemassa mun puolesta, kun mun puhelimeen ei saanut enää mitään yhteyttä. Ja niin Jumala on ihmeellinen. Aika hyvä stalkeri. Snapchat kertoo, missä nuoret kulkee. Mutta joo, voidaan varmaan mennä kohta iltapäivällä. Joo, mennä. Mutta joo, me keksittiin Minnan kanssa, että jos me jokainen voitaisiin kehua vaikka vierastori. Lauri, älä vielä mene. Aikataulu. Jos sä tuot äkkiä, käy juokset tuolla, haet tuolta brownia ja haet sieltä mutakakkua, hae jotain. Ota pari. Ota iltapäläkkiä mukaan. Siellä on yrttipatonkin ja sä voit vetää iltapalan. Mutta jos jokainen niinku läheiselle ystävälle voi niinku sanoa jotain, tiedätkö, hyvää. Nyt on ystävänpäivä ja Jumala on rakkaus, hän on antanut meille hänen rakkautensa, niin että me voidaan myös osoittaa sitä rakkautta muille. Että jos me voidaan vaikka nyt edes tänään vähän silleen kehua ja puhua positiivista ja antaa sitä niinku mitä Jumalakin ajattelee meistä, niin jokaiselle. Niin, no, anteeksi minuutin aika. Pitäisikö meidän... Mitä me tehdään? En tiedä, rukoillaan. No. Mutta mä haluan pyytää sitä, että Jumala näyttää. Et nyt ei välttämättä tarvitse inhimillisesti nähdä sitä toista siinä vieressä, vaan että Jumalan pyhä henki voi paljastaa myös jotain sellaista, mitä meidän tarvii jokaisen kuulla. Ja ei ole pakko osallistua, jos haluaa mennä ja karata paikalta, niin saa senkin tehdä. Mutta musta on niin tärkeää, että me opitaan puhumaan toinen toisillemme enemmän hyviä asioita, niitä kauniita asioita. On se sitten vaan se, että inhimillistä. Sulla on hieno paita tähän päälle. Sekin riittää. Ei tarvitse tehdä tästä monimutkaista. Mutta mä pyydän sitä, että Isä, sä puhut meille. Mutta mä haluan ensin, että Isä, sä puhut myös meille henkilökohtaisesti. Että sanot meille niitä asioita, mitkä meissä on niin kuin sun silmissä hyvin. Koska sä näet meidät niin kuin todella hyvin, sä tunnet meidät todella hyvin. Niin puhu meille siitä myös, että ketä me ollaan Jeesus sinussa ja ketä me ollaan niin kuin Jumalan luomina.
Ja kiitos siitä, että sä avaat meidän sydämet ottamaan vastaan enemmän sitä, mitä sinulla on meille antaa. Ja kiitos siitä, että sä avaat meidän sydämet ottamaan vastaan enemmän myös sitä viisautta ja rohkaisun sanoja ja iloa ja kauneutta toinen toisillemme. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan niin kuin viipyä siinä Pyhän Hengen läsnäolossa ja semmoisessa niin kuin Jumalan niin kuin, tavallaan sitä Jumalan luonnetta saisi tulla meidän sanoina, että tämä ilta saisi olla rohkaisuilta ja tämä ilta saisi olla niin kuin enemmän semmoinen niin kuin voimista ja vahvistaa meistä jokaista, että mitä me tarvitaankaan tänään, niin Jumala sä haluat antaa ja sä haluat siunata meitä niin kuin toinen toistemme kautta. Sitä me puhutaan näkyväksi Jeesuksen nimessä. Ja me kiitän siitä, että me saadaan siunata me iltapalahetki, että me saadaan sielläkin vaan niin kuin virvottua ja vahvistua toinen toistemme seurassa ja yhteydessä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä toimit meistä. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan niin kuin virvottua entistä enemmän. Mä pyydän Pyhän Hengen läsnäoloa, mä pyydän sitä, että kaikki se, mikä niin kuin yrittää painaa alas tai yrittää tuoda negatiivista tässä hetkessä ajatuksiin, että ei mulla ole vaikka mitään sanottavaa, niin se murtuu Jeesuksen Kristuksen nimessä, koska jokaisella meillä on annettavaa, jokaisella meillä on sanottavaa. Itse asiassa mulle tulee sellainen tunne, että jos joku haluaa tulla tänne sanomaan jonkun rohkaisun sanan, niin sekin on mahdollista. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, että sinä toimit. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus.